Hyvää aamupäivää ja tervetuloa mukaan Kuntarahoituksen vuoden toisen suhdanneennusteen julkaisutapahtumaan. Seuraavan 60 minuutin aikana katsomme Suomen talouden näkymiä ja kuntatalouden näkymiä tarkemmin. Mukana keskustelemassa ovat pääekonomistimme Timo Vesala, asiakkuuspäällikkö Heidi Havukainen ja toimitusjohtaja Esa Kallio. Lämpimästi tervetuloa. Te katsojat voitte osallistua keskusteluun koko tilaisuuden ajan chatin kautta ja lähettää myös kysymyksiä, joita nostamme mukaan lähetykseen mahdollisuuksien mukaan. Tänään puhumme ennusteiden isosta kuvasta, Iranin sodan luomasta epävarmuudesta, investoinneista, työllisyydestä sekä korkonäkymistä. Minä olen Mika Korhonen, tervetuloa jälleen mukaan. No niin, tervetuloa myös Timo ja Esa ja Heidi. Kiitoksia. Kiitoksia. No niin, hei Timo, lähdetään liikkeelle meidän suhdanneennusteesta, joka on nyt taas julkaistu. Helppo tilanne taas tässä julkaista näitä ennusteita, mutta otetaan ensin siitä kiinni, mitä nyt alkuvuonna on tapahtunut ja tuli vappuyllätystä, ekonomistien juhlavappua ja samppaneet porskahteli. Miten sä näet, kun nyt on alkuvuosi mennyt yllätyksiä paremmin, niin oliko tämä tämmöistä tilapäistä vai miten sä näet? Onko nyt kasvu alkanut? Kyllä se mun mielestä näyttää siltä, että kasvu on alkanut. Kun noita käyriä kattelee, niin aika tommonen niin kuin perinteinen suhdannekäänne tässä on vireillä. Eli siellä on vienti ja investoinnit on kääntynyt jo itse asiassa pari vuotta sitten. Investoinnit vähän myöhemmin, mutta ne on sellaisia niin kuin tyypillisiä suhdanneajureita, jotka vaikuttaa meidän niin kuin suhdannekiertoon ja aiheuttaa suhdannevaihtelua. Niin näissä on ollut jo jonkin aikaa vahvistumista. Ja nyt sitten se, mikä oli iso uutinen tässä tämän vuoden alussa oli se, että nyt myöskin yksityinen kulutus on lähtenyt selvästi piristyyn. Eli kotitalouksilla nähtävästi nyt ei ole sitten enää niin suurta tarvetta kerryttää ylimääräisiä säästöpuskureita, että uskalletaan vähän jo kuluttaakin, vaikka se kuluttajien luottamus on edelleen heikko. Eli kyllä tässä on tämä laaja-alaisuus tekee nyt sen, että kun me katsotaan noita yksityisiä kysyntätekijöitä, että se laaja-alainen elpyminen tekee sen, miksi tämä näyttää nyt ihan aidolta suhdannekäänteeltä, eikä sellaiselta tilapäiseltä ponkasulta ja semmoiselta, joka nyt tässä edellisenä vuosina tyypillisesti sitten vähän niin kuin hiipunut loppuvuotta kohti. Tämä on nyt ensimmäinen kerta, että kun tämä kysyntätekijöiden niin kuin laaja-alainen elpyminen tukee sitä käsitystä, että tässä nyt oikeasti ollaan menossa parempaa. Ja jotenkin toi Tilastokeskuksen tiedotteen otsikkokin oli jotenkin ehkä tilastoviranomaisille vähän normaalia lennokkaampi, että Suomen talous nousukiidossa vuoden ensimmäisellä neljänneksellä. Että kertoo siitä, että varmaan viranomainenkin oli sitä mieltä, että nyt tuli aika hyvät luvut. No niin, käänne on tapahtunut niin sanotusti, mutta katsotaan vähän tulevaa nyt, että mennään kohta vähän syvemmälle näihin kaikkiin aiheisiin ja väihin ehkä riskitekijöihin, mutta katsotaan nopeasti vähän, että miltä se ota tuoreet tärkeimmät kohdat meidän suhdanne-ennusteesta läpi. No tietysti nyt, kun nyt tässä on juhlittu tätä alkuvuoden positiivista kasvuyllätystä, niin pitää tietysti muistaa, että nämä Iranin sodan vaikutukset ei niissä luvuissa vielä juurikaan näy. Että Iranin sotahan alkoi silloin helmikuun viimeinen päivä ja Q1 ei oikeastaan vielä sitten mahtunut muuta kuin se maaliskuu ja sitten sota ei ehkä ehtinyt siihen ensimmäisen neljänneksen loppuunkaan vielä niin hirveästi vaikuttaa. Että meidän on nyt pakko kuitenkin lähteä siitä ajatuksesta, että tämmöiset niin kuin makrotalouden peruslain alan alaisuudet pätee ja jos sulla niinku korko-odotukset nousee ja öljyhinta nousee ja raaka-aineiden hinnat nousee ja inflaatio kiihtyy, niin kyllähän se tulee hidastamaan kasvua myös Suomessa. Ja tällainen näin jyrkkä nousukulma, mikä meillä oli vuoden alussa, niin tuskin jatkuu nyt tässä tällä hetkellä tai loppuvuoden aikana. Et sen takia näitä kasvuennusteita, joissa siis aikaisemmin tätä Hormusin kriisin vaikutusta ei ollut pystytty ottaa huomioon, niin meillä tämän vuoden ja ensi vuoden kasvuennusteita on laskettu. Et nyt mennään siellä vähän päälle prosentin kasvussa. Ja tämä nyt on sitä Iranin sodan aiheuttamaa kasvuhidastumista. No toi reilun prosentin kasvu on sellaista, että se ei nyt valitettavasti vielä ole riittävän ripeätä, jotta meillä niin kuin työllisyys alkaisi merkittävästi vielä paranee. Et sen takia nuo työttömyysasteen ennusteet niin kuin pysyy aika korkealla. Että tämän vuoden keskimääräinen työttömyysaste yli 10% ja ensi vuonnakin aika lähellä 10 vielä. Et sitten toi 28 on nyt se sellainen vuosi meidän mallinnuksessa,
että jos ajatellaan, että nämä Iranin sodan vaikutukset on pahimmillaan nyt sanotaan tämän vuoden jälkipuoliskolla ja vielä ensi talvena ja sitten pikkuhiljaa alkaa vaimeneen, niin toi 28 on sellainen vuosi, jossa nyt sitten oletetaan, että näitä ylimääräisiä jarruja sieltä kansainvälisestä taloudesta ei enää tule ja palataan ikään kuin sille elpymisuralle, mihinkä me oltiin pääsemässä ennen Iranin sotaa ja se nyt tuottaa sitten jo vähän parempaa kasvua, tämmöistä 2% kasvua ja sitten näkyy myöskin työttömyysasteen laskuna. Et inflaatioennustetta tietysti on myöskin nostettu, mikä on nyt ihan selvää, että koska se on nyt jo käytännössä varmaa, että inflaatio tulee kiihtyyn tuon Hormuzinsalmen tilanteen takia. Ja tosin Suomessa nämä vaikutukset on maltillisempia kuin monessa muussa maassa. Syvennytään tähän, mutta otetaan tähän väliin sitten vähän tuosta meidän kuntatalousennusteesta kiinni. Käyt sä Esa tämän meidän tuoreimman kuntatalousennusteen keskeisimmät asiat läpi ja samalla vastaat kysymykseen, että miksi tämä on vähän kaksijakoinen ehkä tämä näkymä tällä hetkellä? Joo, se on hyvä kysymys ja tämähän nyt hyvin mun mielestä kuvastaa juuri sitä, että noi Timon peilaamat, niin kuin sanotaan, että koko Suomea koskevat ja maailmaa ja Eurooppaa koskevat makromuutokset, niin ne tulee aina vähän viiveellä sitten myöskin näkyviin tähän niin kuin kuntatalouteen. Tässä on nyt ehkä valitettavasti tässä, mikä on tuossa kuvaruudulla, niin se on pelkästään nyt tämä meidän viimeinen ennuste, mutta jos nyt peilaa lähinnä siihen meidän edelliseen ennusteeseen, niin tässä on mun mielestä niin kuin tämmöinen kaksijakoisuus, niin kuin sä mainitsitkin, että tässä on edelleenkin tämä ennustejakson alkupuoli, niin tämä on aika synkkä. Että oikeastaan toi kaikki positiivisuuskin, mitä tiettyjen reunaehtojen ja varausten kautta Timo tässä niin kävi lävitse, niin kuntataloutehan se merkitsee juuri niin sitä, että alussa itse asiassa niin mitään niitä positiivisia vaikutuksia ei ole näkyvissä. Sitten toisaalta me voidaan sanoa, että jo viime vuonna, niin kuin tänäkin vuonna, niin kuntasektorilla varsinkin, niin siellä on isoja kuitenkin säästötoimenpiteitä, sopeutustoimenpiteitä käynnissä ja ne vaikuttaa, mutta ne vaikuttaa aika semmoisella niin tietyllä viiveellä. Niin se johtaa esimerkiksi siihen, että jos me katsotaan nyt ennustejakson loppupuolta, niin se on huomattavasti paljon positiivisemman näköinen. Valitettavasti lähtee tuolta toimintakatteesta on se ensimmäinen, mikä tuossa näkyy, niin siellä ei näy nimenomaan niitä ihan puhtaasti niin kuin toimintakulujen kehitystä, mutta siellä taustalla on se oletus, että säästöt alkaa purra, jolloin niin kuin sitä kautta kustannustaso alkaa laskea. Verotulot, jos me verrataan siihen niin kuin meidän edelliseen ennusteeseen, niin kuitenkin tämä kasvu on ollut johtuen just tästä Hormuzinsalmesta ja noista syistä, mitä Timo tuossa kävi läpi, niin se on ollut hiukan rauhallisempaa, jolloin niin kuin esimerkiksi verotulojen kehittyminen on tässä meidän ennusteessa hiukan maltillisempaa kuin mitä se oli siinä meidän aikaisemmassa. Mutta nimenomaan nyt mä palaan siihen aikaisemmin, että siitä huolimatta ne kustannussäästöt puree ja se tarkoittaa sitä, että se kuva alkaa niin kuin näyttää paremmalta. Sitten Timo viittasi tuossa työttömyyteen. Nyt työttömyydellähän on selkeä korrelaatio myös kuntatalouteen, eli kun työttömyys laskee, niin silloin niin kuin kuntien työttömyydestä johtuvat kustannukset tulee myöskin alaspäin. Ja niin tuon ennusteen kanssa ihan niin kuin yksi yhteen, niin se tarkoittaa sitä, että se työttömyyden laskukin, niin se aletetaan vasta ennustepuolen loppupuolella vaikuttavan enemmän. Se, mikä tuossa on, niin investoinnit, niitä on otettu hiukan alas ja ne on tullut hiukan alaspäin verrattuna siihen aikaisempaan, mutta niin kuin me monta kertaa näissä lähetyksissä ollaan keskusteltu, niin kuntasektorin investoinnit säilyy korkealla tasolla. Jos me katsotaan nettoinvestointitasoa, niin se pyörii siinä 4 miljardin ympärillä plus miinus jotakin, mutta kuitenkin suhteellisen stabiili, suhteellisen korkea. Taas jälleen kerran, jos otetaan niin kuin muistista se, että mihin nämä investoinnit menee. Korjausvelka on tietenkin yksi asia, mutta siellä on nimenomaan niin kuin kasvukeskusten infra ja myöskin ihmisten muuttamisesta kunnalle aiheuttavat niin kuin palvelutarpeiden lisäämiset, viittaa lähinnä koulu- ja päiväkotipuoleen, niin niitä on hirveän vaikea lähteä nyt jarruttaa, vaikka nämä ympäristö- ja talousnäkymät on aika haastavia. Mutta mä sanoisin, että tuossa olisi varmaan niin kuin kiteytetysti, niin kuin sanoin, että koko niin kuin kuntasektoritasolla ne keskeisemmät asiat. Ehkä nostaisin vielä tuon verotuloissa. Siellä on tosiaan käytetään Kuntaliiton ennusteita ja sitten tuossa valtionosuuksiin sinne tulee noin sote-uudistukseen liittyvät noin
määräaikaiset vähennykset poistuu myös tuossa 28, että siinä on myös semmoinen merkittävä vuodelle 28, mikä korottaa niitä valtion osuuksia ja tilanne näyttäytyy sen takia myös parantunut, mutta siihen lisäyksenä se. Mites Heidi, miten sä juttelet kuntien kanssa, niin onko tämä tilannekuva tämmöinen, ne keskustelut samanlaisia, nyt vaikeampaa ehkä helpottuu joku päivä vai minkälaista keskustelua siellä tällä hetkellä käydään? No toivotaan, että helpottuu joku päivä, mutta vaikka tämä Suomen talous näyttää nyt hieman positiivisia signaaleja, niin ei näissä niin kuin tapaamisissa tai arkisissa keskusteluissa niin kuntien kanssa vielä ole ollut tämän kaltaista positiivisuutta, mutta toki kun nämä on alkuvuoden lukuja, niin ehkä sitten tavallaan tämä myönteinen kehitys ei ole vielä konkretisoitunut nyt sinne kuntien arkeen ja siihen tekemiseen, että se, mistä paljon tapaamisissa edelleen keskustellaan, on ne rahoitustarpeet ja ne tulevat investoinnit. Et ehkä se positiivisuus tulee sit toivottavasti syksyllä asiakastapaamisissa, jos tämä kehitys jatkuu tällaisena. Mutta rahoitustarpeista paljon keskustellaan ja itse asiassa katsottiin tuossa noin tällä viikolla noita saapuneiden lainatarjouspyyntöjen määriä myöskin, niin meillä on tähän hetkeen mennessä tullut vastaava määrä niitä lainatarjouspyyntöjä niin kuin kunnilta, mitä viime vuonnakin vastaavaan aikaan oli tullut. Et se, mikä on huomioitavaa, niin iso muutos on tapahtunut noissa konserniyhtiöiden lainatarjouspyynnöissä, että niitä on saapunut tähän hetkeen mennessä jo nyt vastaava määrä, mitä viime vuonna koko vuonna. Et konserniyhtiöt on hakenut nyt huomattavasti enemmän rahoitusta tähän hetkeen mennessä, mutta ehkä viime vuosi oli hienoisen matala konserniyhtiöiden puolesta, että tässä on alkuvuonna ollut paljon raidehankkeita ja just näitä koulu- ja päiväkoti-investointeja, mitä on sitten yhtiöiden kautta nyt kaupungeissa toteutettu, niin näkyy meillä niin kuin rahoituskysynnässä. Kyllä. Ja rahoituskysyntä ainakin viime vuonna se oli ihan hyvä ennustemittari ainakin, että toimi hyvin ja katsotaan, että tällä hetkelläkin vuosikate näyttäytyisi samanlaisena. Mites jos mietitään vielä nyt pitkää päätä tuossa, niin miten sä näet, vähän tai kävitkö sitä läpi, mutta näet, että onko se tuleeko se kunnan sopeutuksesta vai tätä ehkä yleistä makrokuvan parantamista? Miten sä näet, että mistä se tulee? No isossa kuvassa mä sanoisin, että kuntasektori on ihan sama kuin mitä me ollaan puhuttu valtiostakin ja maailmasta sanotaan, että vielä laajemminkin. Että varsinkin niin kuntasektorin puolella ihan samalla tavalla kuin Suomessa valtion puolella, niin sopeutumistarpeet ja tämmöiset, ne on sen verran mittavat, että niitä ei säästämällä pysty saamaan kasaan. Että kyllä se vaatii sen niin kuin ympäristön avun, eli se vaatii sen kasvun, se vaatii sen positiivisen talouskehityksen. Ja tähän voisi vastata niin, että jos me ajatellaan nimenomaan nyt tätä ennustetta ja noita loppuvuosia, niin se tulee kummastakin. Että tottahan toki siellä on ne säästöt ja ne on pysyväisluontoisia säästöjä, ne kestää jonkun aikaa ennen kuin ne alkaa vaikuttaa. Sitten kun ne vaikuttaa, niin se helpottaa. Mutta nimenomaan tuon talouden kasvun kautta ja talouden elpymisen kautta, niin se keskeinen tulee osittain, jos kustannuspuolta mietitään, niin kuin mä tuossa aikaisemmin jo sanoin, niin siellä työttömyyden alentamisen ja sitä kautta sekä kasvaneiden verotulojen että myöskin alentuneiden kustannusten kautta. Sitten toinen, mikä on tietenkin, kun nousukausi alkaa ja mitä tässä odotetaan taas, me mietitään niin kuin makrotasolla, koko Suomen tasolla, olisi se, että rakentaminen elpyisi. Ja taas esimerkiksi kuntasektorilla sehän tarkoittaa sitä, että esimerkiksi tonttikauppa alkaisi pikkuhiljaa elpymään ja sieltä alkaisi tulla niin kuin lisätuloja, mitkä nyt viime vuosina on ollut niin kuin äärettömän alhaisia. Tämä oli pitkä vastaus, mutta kummallakin on vaikutusta, mutta mä edelleenkin kallistuisin siihen, että jotta päästään kunnolla niin kuin siitä talouskurimuksesta ylöspäin ja eteenpäin, niin kyllä se vaatii sen kokonaispositiivisen kehityksen tuolla meidän taloudessa ja niin, että se ei ole mikään piikki, vaan että se on niin kuin pysyvämpi trendi. No niin, ruvetaan vähän syventyä sitten tänne sisältöön. Nyt ollaan saatu se iso kuva. Periaatteessa voitaisiin lopettaa lähetys tähän. Me ei vaan nyt ruvetaan sitten vähän menee syvemmälle asioihin. Ja totta kai tämä Iranin sota on ottanut vähän taas tässä Timon kierroksia nyt viime päivinä. Ehkä tuli positiivisia uutisia viime yönä vai eilisenä illalla, mutta kuitenkin tilanne
kehittyy ja elää koko ajan, niin miten tämä Hormuzinsalmen sulkutilanne tällä hetkellä näyttäytyy talousluvuissa ja mitkä ne vaikutuskanavat Suomeen tällä hetkellä sun mielestä on? Joo, no jos me katsotaan ihan puhtaasti näitä niin kuin talouden tunnuslukuja, niin se missä Hormuzin kriisi nyt ensimmäisenä on näkynyt on inflaatio. Ehkä voisi sanoa jopa niin kuin yllättävän nopeasti se on tullut läpi sinne polttonesteiden ja muun energian kallistumisen kautta kuljetuskustannuksiin, ihan kotitalouksien arkeen. Se näkyy siellä aika perinteisellä tavalla, että euroalueen keskimääräinen inflaatiovauhti on kiihtynyt nyt jo yli 3%, kun me mentiin siellä suurin piirtein 2% jo aika pitkään. Et siinä on selvä muutos tapahtunut. Tietysti sitten jos vertaa siihen tilanteeseen, että kun moni miettii nyt sitä, että onko tämä vuoden 2022 toisinto, että kun Venäjä hyökkäsi Ukrainaan ja tuli energiasokki, kaasun toimitukset Eurooppaan pysähtynyt, onko tämä sama toisinto, että nähdäänkö me taas semmoinen 10% inflaatiopiikki, niin tuskinpa, että niin kuin tuossa vasemman puolessa kuvaajassa on toi pystyviiva kuvaa sitä hetkeä, kun Venäjä hyökkäsi Ukrainaan, niin nähdään, että siinä oltiin jo 6-7% tasolla valmiiksi euroalueen inflaatiossa, mikä johtui niistä pandemian jälkeisistä pullonkauloista, ja sitten se energiasokki toi tavallaan se niin kuin kirsikan siihen kakun päälle. En millään jaksa uskoa, että nyt ollaan lähellekään samanlaisessa tilanteessa, mutta selvää on, että inflaatio tulee olemaan Euroopan keskuspankin tavoitetason yläpuolella tässä nyt jonkun aikaa. No sitten siellä niin kuin talouden tuotantopuolella niin vaikutukset on vielä ollut aika maltillisia, että mitään valtavan suuria vaikutuksia ei ole näkynyt toistaiseksi. Mä luulen, että se johtuu siitä, että tässä on kuitenkin pystytty vielä elämään semmoisilla tavallaan niin kuin väliaikaisilla ratkaisuilla, että esimerkiksi Aasian öljyjalostamoilla on ollut varmuusvarastoja, että vaikka ne öljytoimitukset sieltä Persianlahdelta on tyrehtynyt, on pystytty kuitenkin niillä varastoilla elää. Sitten toisaalta monet öljyntuottajamaat muualla on lisännyt tuotantoa väliaikaisesti ja erilaisia muita tällaisia sitten pehmentäviä toimenpiteitä on pystytty tekemään, jotka on sitten sitä ikään kuin akuuttia energiapulaa pystynyt pehmentämään. Mutta nämä on tietysti väliaikaisia toimia, ja mitä kauemmin tämä Hormuzin sulku jatkuu ja tämä Iranin tilanne pysyy kireänä, niin sitä enemmän niitä sitten rupeaa tulemaan niitä talousvaikutuksia. Tämä on juuri sitten se, mikä on talousennusteille todella haastavaa, että mikä on se tavallaan se saranakohta, missä tämä niin kuin ikään kuin kamelin selkä katkee ja nämä väliaikaiset pehmentävät toimenpiteet niin on ikään kuin loppuun kaluttu ja syöty, ja sitten tulee se semmoinen porrasmainen ikään kuin epälineaarinen ponkaisu näissä häiriöissä, ja niitähän on odotettavissa paitsi energiahuoltoon, myöskin ruoantuotantoon. Meillä on paljon petrokemian teollisuutta, joka käyttää raakaöljyä raaka-aineena, siis puhutaan muoviteollisuudesta, jopa puolijohdeet teollisuuteen voi tulla vaikutuksia, kun sitä kaasuterminaalien sivuvirtoina syntyvää heliumia ei pystytä toimittamaan Persianlahdelta esimerkiksi Taiwanin ja Etelä-Korean puolijohdetehtaisiin, että kyllä tämä on niin kuin hyvin monimutkainen vyyhti ja myöskin erittäin epävarma tilanne. No sitten sä kysyt tuosta niin kuin Suomen taloudesta että vaikutukset. Mä näkisin, että nämä nyt Suomeen tulee ehkä enemmän silleen kimmokkeella nämä vaikutukset, ei niinkään sillä suoraan, koska me ei olla niin riippuvaisia enää fossiilienergiasta, mutta totta kai siis kun korkotaso nousee, inflaatio kiihtyy, niin se heikentää kotitalouksien ostovoimaa tai ainakin pienentää sitä ostovoiman kasvuvauhtia, heikentää asuntomarkkinanäkymää ja sitten tietysti elpyvälle teollisuudelle on riski, että jos jotkut muut maat, vientimarkkinat ottaa sitten Hormuzin kriisistä enemmän osumaan, niin se voi olla huono uutinen viennille. Että kyllä näistä se koostuu ne vaikutukset sitten Suomen talouteen. Samaan aikaan sä puhuit meidän katsauksesta resilienssi, että Suomi on jotenkin resilienssi kuitenkin tämmöisille muutoksille tai tiettyjä tekijöitä, miksi näin? Niin, se tulee oikeastaan siitä, että vaikea nähdä, että se fossiilienergian virran tyrehtyminen Persianlahdelta, että se suoraan iskisi Suomen talouteen kovinkaan rajusti. Että meillähän varsinkin sähkön tuotanto
on hyvinkin fossiilivapaata ja se sähkön tuotanto on hyvin pitkälti omissa käsissä. Et meillä on tietyllä tavalla korkea energiaomavaraisuus, että se tuo sitä resilienssiä. Ja sitten myöskin se, että meillähän on valtavasti investointihankkeita putkessa, jotka on jo sellaisessa vaiheessa, että niitä tuskin keskeytetään, että vaikka tähän on tullut tämmöinen geopoliittinen kriisi, että meillä on niin kuin joka tapauksessa nyt lähdössä liikkeelle aika paljon investointeja. Totta kai sitten jos korkotaso nousee, niin niissä voidaan pistää jarrua tai jollakin tavalla toteuttaa sitten maltillisemmin, että kyllä niitä niin kuin vaikutuksia tulee. Mutta sitten jos katsoo ihan noita niin kuin yrityskyselyitä, mitä on tässä tehty keväänä aikana niin kuin Iranin sodan syttymisen jälkeenkin, niin se mikä on merkille pantavaa, että yrityksissä kuitenkin luottamus on aika hyvä. Että siellä ei mitenkään nähdä sellaista suhdannekuvan romahtamista ainakaan, että vaikka tietysti jonkun verran epävarmuus on lisääntynyt, niin se yritykset on kuitenkin kohtalaisen luottavaisia edelleen. No miten sitten rahoitusmarkkinoilla? Tai meidän varainhankinnassa muun muassa, onko siellä ollut mitään heiluntaa tai mitään nähtävissä? No tuohon oikeastaan vielä yhden asian mietin tuohon kokonaistalouteen, niin kuin, mikä on ehkä semmoinen yksi kysymysmerkki, joka liittyy oikeastaan tuohon, mitä Timo tosi hyvin kuvasikin. Ja jos miettii niin kuin se aikajänne, mikä kestää esimerkiksi just tämän nyt tuhotun ja tuhoutuneen öljykapasiteetin taas niin kuin jälleen rakentamiseen ja lähtien nyt oikeastaan liikkeelle siitä, että jossain näin jonkun artikkelin, että kun tällä hetkellä jos katsotaan ihan puhtaasti öljyn niin kuin kuljetuskapasiteetti, siis puhtaasti tankkereita, niin siellä on aikamoinen suma siellä Hormuzisalmen kummallakin puolella. Ja ensinnäkin se, että se suma saadaan purettua, sitten saadaan niin kuin periaatteessa se ihan tankkerivirta normaaleiksi, niin se ei tapahdu päivässä eikä kahdessa, eikä kuukaudessa eikä kahdessa. Ja siihen kun otetaan huomioon se, että kuinka paljon kapasiteettia on tuhottu nimenomaan nyt siellä niin kuin Iranin puolella, niin se, että me saadaan kaikki kapasiteetti sille tasolle, mistä me lähdettiin liikkeelle, niin puhutaan siis useista kuukausista. Ja se varmaan, kerran Timon kanssa sitä juteltiinkin, että se tulisi sinne 100%, niin sitä puhutaan vuosista. Niin tämä kaikkihan vaikuttaa sit niinku siihen isoon kuvaan, että milloin me voidaan sanoa, että me ollaan päästy niin kokonaisuudessaan läpi. Ja sitten toinen, mä oikeastaan voisi kysyä Timolta, että silloin kun tähän lähdettiin liikkeelle, niin onko sä nähnyt, kun me pelättiin niitä logistiikkaketjujen katkeamisia, ja lähinnä mä viittaan siihen, että just niin kuin Dubai, Abu Dhabi, se alue toimii eräänlaisena niin kuin logistiikkahabina, ja nythän se on niin kuin enemmän tai vähemmän kiinni, mutta onko se vaikuttanut mitään sun mielestä? On se varmaan vaikuttanut, mutta tuosta asiasta ei tosiaan nyt ihan niin hirveästi puhuta verrattuna siihen, että kun se oli aika sellainen iso topiikki siinä ihan sodan niin kuin alkuvaiheessa. Et mä luulen, että se kertoo siitä, vähän niin kuin näissä Trumpin tullienkin tapauksessa, että yritykset on vaan kerran kaikkiaan ihan älyttömien joustavia. Ne on todella hyviä keksiä vaihtoehtoisia reittejä ja kauppavirrat joustaa. Mutta siis toi, mitä Esa sanoi tästä Hormuzisalmen niin kuin globaalista ja kokonaisvaltaisesta vaikutuksesta, niin mä luulen, että se silti pitää paikkansa, että kun nämä globaalit arvoketjut, ne on semmoinen tavallaan niin kuin muikkuverkko, että kun jostain kulmasta pikkusen nostaa, niin se samalla revit niin kuin aika monesta paikasta asioita irti. Ja nythän tämä on näkynyt esimerkiksi semmoisena, että kun Aasiasta joudutaan asioimaan enemmän Meksikonlahdella hakeen sitä raakaöljyä tai öljyjalosteita sieltä, niin nyt Panaman kanava on ruuhkautunut sen takia, mikä vaikuttaa sitten kaikkeen muuhunkin. Että kyllä tässä, vaikka yritykset tekee sitä omaa osaoptimointia ja sitten kokonaisuuden pitäisi rullata, niin kyllä tämä on todella epävarma tämä tilanne, varsinkin jos tämä jatkuu kauhean kauan. Sitten jos mä vastaan vihdoin viimeisiin kysymyksiin. Joo, ei mitään. Tämä oli ihan hyvä keskustelu. Se on hyvä kysymys ja oikeastaan Timo tuossa omassa, jos puhutaan niin kuin markkinoista, niin kaikkein keskeisen reagoiva tekijähän tässä on nimenomaan inflaatio-odotusten kautta korkotaso ja keskuspankkien, tässä sanotaan, että oletukset siitä, mitä keskuspankit tulee tekemään tulevaisuudessa. Muuten, niin no sitten jos me ajatellaan, niin jossain vaiheessa sitten taas, mutta se menee enemmän kyllä tuohon geopolitiikkaan, että kun siellä tapahtuu muutos, niin silloinhan periaatteessa raha lähtee virtaamaan eri paikkoihin, että ne saattaa lähteä enemmän niin kuin korkomarkkinoilta menemään osakemarkkinoille tai päinvastoin. Tällä hetkellä vielä niin kuin mun nähdäkseni ei ole mitään semmoista niin kuin isompaa muutosta tapahtunut mihinkään. Sä kysyt, että ollaanko me nähty varainhankinnassa jotain? Ei olla. Että jos me mietitään, ihan puhtaasti johtuen siitä, että tässä on niin paljon kysymysmerkkejä, niin tänä vuonna
niin kuin useampana vuonna etukäteen tai aikaisemmin, niin me ollaan pyritty tekemään meidän varahankinta aika vahvasti etupeltoon. Eli me ollaan nyt jo reilusti yli puolet meidän tämän vuoden tarpeesta tehty, vaikka ei olla edes puolesvälissä vuottakaan. No sitten jos kysytään, että miten me niin kuin kuntarahoituksena se markkina on nähty, niin noissa isoissa transaktioissa, mitä me ollaan oltu markkinoilla, niin ne on ollut kyllä kaikki niin kuin isoja menestyksiä. Eli siellä on esimerkiksi viimeinen dollaridiili, mikä me tehtiin, niin se oli jos mä oikein muistan, lähes 8-kertaisesti ylimerkitty. Me pystyttiin sitä hintaa niin kutsusti tiukentaa, eli laskee ihan merkittävästi siinä myyntivaiheessa, mikä sinällänsä on, niin kun, sä pystyt jonkun verran sitä tiukentaa sitä hintaa, mutta nyt pystyttiin niin kun aika reilusti tiukentaa, mikä on aika harvinaista. Eli tarkoittaa sitä, että meidän nimi on edelleenkin erittäin hyvä. Kysyntä on suurta. Se niin kun sijoittajaportfolio, jotka halusi meitä ostaa, se oli tosi korkeatasoinen. Eli siellä oli just, kun mä puhun korkeatasosta, niin silloin siellä on hyvin suuri esimerkiksi painoarvo on just keskuspankeille, jotka arvostaa sitä tietynlaista turvallisuutta, vakautta ja tämän tyyppisiä asioita. Ja me edelleen heille edustetaan sitä, mikä taas tarkoittaa pidemmällä aikavälillä älyttömän hyvää, koska niin kuin sanottu, tässä maailmassa ei tiedä, että mihin tämä menee. Tämä niin kuin tietynlainen lainausmerkeissä rahoituksen huoltovarmuus saattaa taas nostaa enemmän ja enemmän niin kuin keskeisempään rooliin. Ja silloin niin kuin tämmöisellä hyvällä positiivisella maineella, niin silloin niin kuin se on niin kuin enemmän kuin arvonsa verran merkityksellinen asia. No miten Heidi näet sä tämän sitten taas kuntasektorissa, puhutaan vähän Hormusin salmesta tai ylipäätään epävarmuustekijöistä, mitä kuntiin liittyy, niin onko tämä Hormusin salmi vähän semmoinen niin kuin yksi epävarmuustekijä muiden joukossa vai haluatko nostaa myös jotain muita juttuja sieltä? No kunnat on toki tottunut siihen, että jatkuvasti on jotain epävarmuutta ja tämä on niin kuin tosi monta vuotta on ollut niin kuin epävarmuustekijöitä ilmassa, mutta ehkä hienoisesti niin kuin tapaamisessa on noussut esiin se niin kuin Hormusin-salmen kriisin tuoma epävarmuus ja se kustannuspaine, että varaudutaan ehkä vähän enemmän, että kuitenkin sit saattaa tulla nämä läpi sitten, jos korot lähtee tästä nousuun, niin korkokustannukset nousee, energiahinta nousee, että tavallaan sieltä tulee sitten myös tekijöitä läpi kuntatalouteenkin, mutta ehkä he on valitettavasti tottunut tähän epävarmaan ympäristöön, mutta se nyt näyttää hetken vielä jatkuvan. Siirrytään sitten vähän investointeihin. Jutellaan vähän niistä tarkemmin. Ja Timo, tuossa kun katsotaan vähän noita yksityisiä investointeja, niin siellähän oli vähän toi suunta jo niin kuin ylöspäin, mutta ei olla aika alhaisella tasolla, että rehellisiä ollaan, mutta vähän parempaan suuntaan. Niin mikä tämän niin kuin ratkaisee, että lähdetään niin kuin merkittävästi ylöspäin? No kyllä mä ajattelisin noin isossa kuvassa, että se trendikäänne on jo tapahtunut, että tuolta 24-25 vaihteen pohjatasoilta kuitenkin nuo yksityiset investoinnit noussut sen 7-8%, että se on ihan merkittävä nousu. Ja totta kai tuonne 21 lopun tasolle on vielä matkaa ja kestää jonkun aikaa, että sinne päästään, mutta kyllä mä ajattelisin, että tässä se perustrendi on selkeästi nousujohteinen. Toki nyt varmaan sit tulee jarrua tästä Hormusin-salmen tilanteesta johtuen, koska korot nyt joka tapauksessa on jo nousseet ja korko-odotukset on hiukan noussut ja myöskin kustannukset on nousemassa, energiakustannukset, kuljetuskustannukset, kaikki tällaiset, niin totta kai se muuttaa vähän niiden investointien sitten sitä kannattavuusarvioinnin yhtälöä. Et se on riskitekijä tässä, mutta en mä usko, että toi iso kuva muuttuu. Miten sitten Heidi taas, jos puhutaan kuntien investoinneista, niin miten sä näet sen? Tällä hetkellä meillä olikin ennusteessa, että vähän kasvunäkymää siellä, mutta sitten samaan aikaan on vähän niin kuin konserneihin siirtymässä. Miten sä tämän tilanteen näet, tai siirtymässä, tai ne on korkealla tasolla, samaan aikaan velkaantuminen kasvaa siellä, niin mitä sä näet tämän kokonaiskuvan kannalta, että onko tällä jotain merkitystä? Joo, oliko meillä investoinneista? No meillä on tämä suurimman, joo. mutta joo. Noniin, joo. No ei siis investoinnit on edelleen korkealla tasolla ja tosissaan
niistä jo laajemmin luovuttu, että investointeja kuitenkin pidetään tosi tärkeänä se elinvoima- ja palvelutarpeen kannalta. Ja just miten Esakin totesi, niin tavallaan väestö muuttaa, niin päiväkoteihin ja kouluihin tulee panostaa, mutta sitä mitä trendiä ollaan nähty, niin tosissaan yhä enemmän konserniyhtiöihin ja niiden kautta ollaan lähdetty näitä investointeja toteuttamaan. Siellä on niinku päiväkoti- ja kouluinvestointeja toteutettu konserniyhtiöiden kautta ja myöskin sit toki asuntorakentamisen puolta ollaan yhtiöiden kautta toteutettu, mutta investoinnit on isossa osassa ja ne kuntakonsernit investoi 8,4 miljardilla viime vuonna, joista sit konserniyhtiöiden toteuttamia investointeja oli jopa 40%, että tosi merkittävä osa tehdään investoinneista niiden konserniyhtiöiden kautta. Näetkö jotenkin riskinä sitä, että se menee enemmän sinne konsernien sisällä? No, konsernitilinpäätöstarkastelun kautta niin toki nähdään sitä kokonaiskuvaa, että en näe sitä sinänsä riskiä, mutta se on ollut myös meille näin niin kuin rahoittajan näkökulmasta tosi mielenkiintoista nyt seurata myöskin sitä trendiä, että tehdään enemmän yhtiöiden kautta. Mekin katsotaan myös laajemmin sitä kokonaiskuvaa, niin emoa kuin sitten sitä yhtiön toteuttamaa. Ja ehkä se, että investoinnit on nyt myös niin kuin varhaisemmassa vaiheessa tulee meidänkin pöydälle ja päästään mukaan siihen investointien valmisteluun, muun muassa niin kuin takauspäätösten valmistelunkin kautta ja niihin liittyvien neuvonnan annon kautta, että ei ne niin kuin pimontaan näe. Toki voihan ne jäädä, jos me tarkastellaan vain sitä niin kuin emokunnan tasetta ja sitä, mutta kun katsotaan sitä kokonaiskuvaa, niin konsernitilinpäätökset antaa kyllä hyvän kuvan ja toki se omistajaohjauskunnissa toimii. Että. Niin mä olisin oikeastaan ottanut kiinni tuohon just tuohon riskipuoleen ja että miten me sen nähdään, niin en mä näkisi, että siinä varsinaisesti, kun me puhutaan luottoriskistä, niin siinä ei oikeastaan mitään muutosta, koska nimenomaan nyt ne yhtiöt, joita me rahoitetaan, niin nehän tekevät ja sanotaan näin, tuottavat sellaisia palveluita kuntalaisille, jotka on enemmän tai vähemmän lakisääteisiä, eli ne ei kilpailuisilla markkinoilla. Ja tästä syystä, jos me taas ajatellaan, niin se, että tehdäänkö se nyt sitten kunnan taseessa vai sen yhtiön taseessa, niin luottoriskimielessä se on mun mielestä niin kuin, ei irrelevantti, mutta se on sama, ettei se siitä muutu mihinkään. Sitten on toinen asia, just, niin kuin, ohjaaminen, ehkä semmoinen, niin kuin, että pystytään paremmin tarkastelemaan, että miten se toiminnan kannattavuutta ja tämän tyyppisiä asioita, niin siinä on varmaan ne suurin muutos. Ja sitten yleensä kun näistä investoinneista puhutaan kokonaisuudessa, niin palauttaisin mieleen oikeastaan nämä on niitä infoja, mitä ollaan tässä sarjassa, missä nytkin istutaan täällä, niin ollaan puhuttu aikaisemmin. Mutta jos palautetaan mieleen, että mihin niitä investointeja tehdään ja kuka niitä tekee, niin oikeastaan nythän tuossa on kuvaruudulla on tämä 6 suurinta, niin jos me otetaan nämä investoinnit kokonaisuudessaan, nyt nimenomaan näiden emokuntien investoinnit, niin tämä ryhmä tekee reilusti yli 40% siitä, jos katsotaan se kuntasektori, oli se nettoinvestoinnit, oli se parttien alle ja 4 miljardia, niin tähän ryhmään menee yli 40%. Sitten jos me laajennetaan niin kuin kuntakokoa tuohon 20 suurimpaa, niin sitten me mennään sinne 70-80% väliin. Eli ne hyvin paljon ohjautuu nyt nimenomaan niin kuin isompiin kaupunkeihin. No sitten kysymys oli just se, että mihin kohteisiin ne menee. No seinät on se kaikkein keskeisin ja suurin osa. Eli siellä on just, mitä Heidikin mainitsi, päiväkoteja ja kouluja ja niin poispäin. Mutta toinen asia, mitä mä kyllä painottaisin, oli oikeastaan tuossa sun juonnossakin, ja mitä Heidi sanoi, niin on esimerkiksi kasvavassa määrin erinäköisiä joukkoliikenteen raideinvestointeja. Sitten siellä on yleisesti ottaen infrarakentamista, eli monissa isoissa kaupungeissa varsinkin rakennetaan tällä hetkellä isoja uusia asuinalueita, jolloin se perusinfra pitää laittaa sinne paikalleen ennen kuin päästään sitä varsinaista aluetta sitten niin rakentamaan. Ja se on aika kallista puuhaa kokonaisuudessaan. Mut joo, tässä on niin viimeisen 10 vuoden aikana niin ollut tosissaan näitä raideliikennehankkeita paljon ja sitten on ollut myös vesihuollon investointeja, on ollut vedenpuhdistamoja ja jakeluun liittyviä investointeja paljon niin myös konserniyhtiöiden kautta. Ja tuohon sitten, en tiedä onko sulla siitä parempaa näkemystä, mutta
pitkän aikaa on puhuttu myöskin yleisesti ottaen, sanotaan, että vesi- ja viemäriverkoston kunnosta. Että kuinka paljon niihin on investointi viime aikoina? Onko sinulla siitä mitään näkemystä tai kuvaa? Paljon käydään niitä lävitse nyt. Joo, ja meillä on tosissaan vihreässä rahoituksessa on kategoria näkyy vesihuollon investoinnit, niin sitäkin kautta ne nousee jatkuvasti pöydälle. Et toki se korjausvelka on aika merkittävä, mikä sillä puolella on Suomessa. Kyllä, juuri näin. Ja siellä taitaa ollakin suurimpia kiinteistöjen kanssa suurimpia, mihin sitä rahaa myös konserneissa menee, mutta toki tässä nyt ehkä varmaan, tai jos mitä tässä näitä lainakantoja 6 suurimmasta, niin siinäkin on just se, että lähinnä että ei voi aina tarkistella sitä emoa, vaan myös sitä, voisi ottaa niin sitä konsernia. Että se antaa aika eri kuvan. Toki nämä 6 on myös niin erilaisia kuin suurinta, miten ne käsittelee velkaa, että se on tosi vaikea myös niitä verrata, että kannattaa sitä huomioida, mutta myös kannattaa katsoa nyt kahtoja lukea, kun lähtee vertaamaan kuntia, että siinä on tiettyjä eroavaisuuksia. Jees, mutta hei, Timo, sä oot vähän niin kuin puhunut myös, tai ollaan puhuttu tästä rakentamisesta, ja sä oot puhunut vähän, että siellä näkyisi ehkä niin kuin tiettyä valoa tunnelin päässä myös näiden datakeskus- ja infrahankkeiden kautta, niin ollaanko jollain tasolla siirtymässä tämmöiseen niin kuin vähän niin kuin uuteen rakentamisen rakenteeseen jopa Suomessa, että ne siirtyy näihin datakeskushankkeisiin? No ilmiselvästi nyt ainakin joksikin aikaa näin, että onhan meillä tuo asuntomarkkinatilanne edelleen niin vaikea, että jos katsoo nyt miten kuluttajat on reagoinut tähän jo nähtyyn markkinakorkojen nousuun, niin asuntomarkkinoilla niin vanhojen asuntojen kauppamäärät on taas kääntynyt pikkusen pikemminkin laskuun, kun että ne olisi jatkanut elpymistä. Ja jos sulla on sellainen tilanne, että on omistusasunnoista ja myöskin vuokra-asunnoista ylitarjontaa, niin eipä silloin kannata hirveästi uusia kämppiäkään rakentaa, niin se tavallaan tekee sen olosuhteen sellaiseksi, että eihän toi asuntorakentaminen vede. Ja niin kun katsotaan vaaleanvihreätä viivaa tuossa vasemmalla, niin tuolta 21 lopun tasolta on melkein 40% tultu asuinrakentamisinvestoinneissa alas. Mutta sitten siellä on just tavallaan rakennusalan pelastusrenkaana nyt on sitten tämä datakeskusbuumi, ja mistä Esa ja Heidikin mainitsi nämä infrahankkeet. Et ihan selvästi se muu rakentaminen ja muu talorakentaminen nyt vetää. Ja vaikka ne on selkeästi niin kuin pienempiä sektoreita suhteessa tähän asuinrakentamiseen, niin kuitenkin niissä se elpyminen on sen verran vahvaa, että tuo rakentamisen kokonaiskuva on stabiloitunut. Ja olettaisin, että rakentamisesta tänä vuonna tulee jo selkeästi positiivista kasvukontribuutio. Ei mitään järin suurta vielä, mutta se on jo edistysaskel, kun tässä on menty aika monta vuotta, että nimenomaan rakennusala on vetänyt meidän koko taloutta alaspäin. No sitten toinen kohta, mistä sä oot jonkun verran oot keskustellut ja kirjoittanut vähän blogiakin, ja oot tästä vähän niin kuin tästä Fingridin siirtoverkkoyhteyksistä, että sä oot vähän pohdiskellut, että onko tässä niin kuin sellainen uusi kuntajako vähän myös, että joka saattaa jakaa myös niin kuin vähän voittajia ja häviäjiä kuntia, niin avaat sä vähän tätä näkemystä tai tilannetta? Joo, no tässä on tämä, mistä tässä datassa on kysymys. Mä oon siis yksinkertaisesti ladannut ton EK:n dataikkunan vihreän siirtymän hankkeiden datan tuohon karttakuvaan, ja siitä näkee sen, että kuinka paljon näitä vihreän siirtymän hankkeita on vireillä. Toki osa niistä on vasta esiselvityksessä tai suunnitteluvaiheessa, mutta niitä on todella paljon ja todella suuria, ja varsinkin sitten että suunnitteilla on näitä merituulivoimahankkeita, jotka näkyy tuolla rannikkoseudulla. Mutta se mikä on, siis nämä tulee olemaan koko Suomen kansantalouden kannalta todella merkittävä juttu, ja me voisi sanoa, että jos niin datakeskukset on rakennusalalle pelastusrengas, niin isossa kuvassa tämä niin vihreän siirtymähankkeet on koko Suomen taloudelle nyt se pelastusrengas, josta tosiaan kannattaa pitää kiinni. Mutta tämä on mielenkiintoinen ulottuvuus, tämä alueellinen sijoittuminen. Ja tuossahan nähdään selvästi, että rannikkoseudut, Etelä-Suomi, Kaakonkulma, ja sitten siinä on tuommoinen banaaninmallinen soiro, joka menee tuolta Pohjois-Pohjanmaalta, Pohjois-Savon, Etelä-Savon, Mikkelin kautta tuonne Kaakkoon, mihinkä selkeästi niin kuin sijoittuu enemmän. Ja se nyt sitten menee yksi yhteen näiden niin kuin hyvien sähkön siirtoyhteyksien kanssa. Et jos me katsotaan Fingridin tätä sähkön siirron moottoritietä, eli 400 kilovoltin kantaverkkoa, niin että mitä enemmän alueella on liityntäpintoja tähän sähkön siirron moottoritiehen, mitä useammasta suunnasta sitä 400 kilovoltin kantaverkkoa tulee sinne alueelle, niin sitä suurempi se on se tavallaan todennäköisyys, että sinne tulee näitä isoja sähkön kuluttajia tai isoja sähkön tuottajia, jotka myöskin tarvii sen liitynnän siihen kantaverkkoon. Et siinä mielessä tämä on
todennäköisesti uusi sellainen myöskin alueita ja kuntia eriarvostava tekijä, mikä on täällä tavallaan ylätasolla hyvä ottaa huomioon, että kun me tarvitaan näitä investointeja ja niiden tuomia verotuloja kannatteleen ja tasapainottaa Suomen julkista taloutta, niin tästä on myöskin tämä tietty eriarvoistuva dimensio, että ne kaikki niistä verohyödyistä ei todellakaan mene yhteiseen kassaan, vaan ne menee niin alueellisiin, vähän niin kuin pienempiin kukkaroihin. Miten sitten Esa? Tämä on juhlavuosi myös kuntarahoitukselle ja suomalaisille kunnille, eli vihreä rahoitus täytti 10 vuotta tänä vuonna. Miten sä näet tämän merkityksen ja mikä tämä merkitys on ollut kuntarahoitukselle ja myös suomalaisille kunnille, yhteiskunnalle? No, aina kun mä puhun tästä vihreästä rahoituksesta ja yleisesti ottaen niin kuin vastuullisuudesta, niin aina pitää muistuttaa se, että pidetään katse pallossa. Eli mikä on se, mitä varten me sitä tehdään. Ja se on ihan puhtaasti ilmastonmuutoksen, niin kuin, voisiko sanoa, että hillitseminen ja olisi kiva sanoa, että lopettaminen, mutta hillitseminen on nyt tällä hetkellä näyttää realistisempaa. Sitä taustaa vasten, niin kyllä tämä on ollut hyvin mahtavaa aikaa ja sinällänsä mielenkiintoista, että me lähdettiin tosissaan 10 vuotta sitten liikkeelle ihan nollista. Eli meillä ei niin kuin, käytännössä katsoen, Suomessa ei tätä tehnyt kukaan. Vihreätä rahoitusta puhuttiin 10 vuotta sitten vastuullisuusasioista, mutta sekin oli aika laimeeta ja sen tyyppistä. Maailma oli aika paljon erilainen. Me tuotiin silloin itse asiassa tämä koko ajatusmalli ja ajatustapa tuon meidän asiakasrahoituksen kautta. Eli itse asiassa me tehtiin nimenomaan vihreä rahoitus ensin. Me luotiin sinne tämä meidän oma viitekehys, jonka kautta pyrittiin löytää ja kannustaa meidän asiakkaita tekemään vihreitä investointeja ja lähdettiin liikkeelle siitä pikkuhiljaa. No nyt jos katsoo tänään, niin ensinnäkin meidän kokonaisantolainausportfoliosta pitkälle yli 30% on nyt jo vastuullista ja siitä merkittävä, tai melkein lähes kaikki, sosiaalisen rahoituksen osuus on aika pieni, eli mä sanoisin näin, että yli 30% on myöskin vihreän rahoituksen osuus. Ja jos katsotaan myöskin nyt ihan tätä lähivuosia tässä, niin kuin viimeiset 2-3 vuotta, niin meidän uudesta asiakasrahoituksesta pitkälle yli puolet on joka vuosi ollut vihreätä, eli sillä on hyvin suuri merkitys. No sitten jos me ajatellaan niin kuin isossa kuvassa sitä, niin kunnat on ollut mun mielestä edelläkävijöitä näissä vihreissä investoinneissa. Eli on otettu hyvin tämä vastaan ja se tarkoittaa myöskin sitä, että jos me haetaan taas sitä, että mitä me tavoitellaan päästöjen vähentämistä nyt erinäköisillä ratkaisuilla, erinäköisillä investoinneilla. Kunnat on hyvin merkittävässä roolissa ollut siitä, että kuinka paljon Suomessa ollaan saatu aikaan. No, me voidaan sanoa näin, että työ jatkuu. Ja tästä syystä esimerkiksi mehän julkaistiin viime vuonna meidän uusi vastuullisuusohjelma ja meillä on siellä aika korkea ambitiotaso meidän tavoitteista vuodelle 2035. Eli me lähdetään siitä, että faktahan on se, että kuntarahoitus kuntarahoituksena, tottahan toki meillä on omiakin niin kuin ilmastotavoitteita, mutta isossa kuvassa niin niille ei ole merkitystä, vaan nimenomaan se, että kuinka paljon me pystytään asiakkaiden kautta saamaan vaikutuksia aikaiseksi. Ja siellä meidän tavoitteet on sen tyyppistä, että me pyritään niin kuin meidän kuntien rahoittamisen kautta tapahtuvia niin kuin päästöjä, tai siis mitä kunnat tekee, ja niiden investointien kautta pyritään siihen, että tämä meidän kuntarahoituksen niin kuin, tämmöinen niin kuin päästövaikutus, niin se paranee 50%. Ja sitten sen lisäksi myöskin, jos me katsotaan, niin meillähän on, jos puhuttiin, niin investoinnit noihin kiinteisiin seiniin on hyvin merkittäviä meidän asiakkaille, niin me pyritään se, että nimenomaan niiden seinien niin kuin, ilmastovaikutukset niin ne kasvaisi 70%. Ja näillä kahdella tekijällä, niin me katetaan, jos me ajatellaan meidän asiakasrahoituksesta, niin me vaikutetaan yli 80% meidän asiakasrahoituksesta. Sillä on niin kuin suuri merkitys. Eli tässäkin vaiheessa voi kiittää niin kuin kaikkia meidän asiakkaita ensinnäkin siitä luottamuksesta, mitä meitä kohtaan on täällä niin kuin osoitettu, ja myöskin kaikista siitä niin kuin todella keskeisestä ja merkittävästä teosta, mitä he on tehnyt tässä vuosien varrella. Mutta niin kuin sanottu, nyt juhlitaan 10 vuotta, mutta työ jatkuu. Mites Heidi, tässä on nyt mainittu vähän kiinteistöjä, sä mainitsit äsken vähän vesihuoltoa, että ne on tullut vihreäseen rahoitukseen. Miten näet jotain muuta kehitystä siellä, että mihin tällä hetkellä ne investoinnit suuntautuu?
tai rahoitus ja investoinnit? Joo. No ehkä tuohon just haluan tarttua, mitä Esakin sanoi, että siihen, että asiakkaat on niin älyttömän merkityksellisessä asemassa siihen, että miten me myös menestytään näissä tavoitteissa, mitä me ollaan itsellemme asetettu. Ja se on hyvin ilahduttavaa huomata, että miten paljon enemmän vihreä rahoitus ja nämä meidän kestävän rahoituksen tuotteet on tullut yhä lähemmäs sitä asiakkaankin omaa rahoitusprosessia ja päätöksentekoa. Ja miten me ollaan saatu niin kuin yhä varhaisemmassa vaiheessa olla mukana suunnittelemassa näitä hankkeita ja tuoda näitä meidän vihreän rahoituksen kriteereitä heille tietoon, jotta he voivat sitten itse tehdä sen valinnan, että mihin asioihin he kiinnittää huomiota, mutta että päästään yhä varhaisemmassa vaiheessa mukaan näihin hankkeisiin, että yhdessä tehdään tätä työtä ja tosissaan niin viime vuosi oli jo 3. peräkkäinen vuosi siinä, että yli puolet meidän rahoituksesta oli kestävää rahoitusta. Mennäänpä sitten vähän tuohon vielä niin kuin tähän, no totta kai molempiin sektoreihin vaikuttavaa isosti. Vähän puhuttu jo työttömyydestä, mutta no Timo, työttömyystilanne. Mä näin Financial Timesissa jopa artikkelit verrattiin Suomen ja Espanjan työttömyysastetta taisi olla. Niin miten sä näet, onko tämä työttömyystilanne edelleen se niin kuin suurin heikkous ja este elpymiselle Suomessa? Joo, kyllä se on ainakin, jos en käyttäisi sanaa este, niin jarru. Että kyllähän se on vaikea nähdä, että yksityinen kulutus ihan semmoiseen kunnon elpymislentoon lähtee ennen kuin työllisyydessä tapahtuu käänne, koska se on pysyvä stressitekijä kotitalouksilla. Jo pelkästään se työttömyyden uhka, että meillä on nyt työmarkkinat on niin ruuhkautuneet, että on tosi vaikea työllistyä, jos joutuu työttömäksi. Että se näkyy kotitalouksien käyttäytymisessä monella tavalla. Toisaalta sitten pitää sanoa, että meillä ei ehkä se työmarkkinatilanne kuitenkaan ole ihan niin huono kuin miltä nämä otsikkotason työttömyysluvut ja korkein työttömyysaste antaisi ymmärtää. Että jos me katsotaan, että työmarkkinoiden heikko suhdanne on nyt jatkunut reilu 3 vuotta, niin sieltä 23 vuoden alusta meillä on tullut uusia työttömiä reilu 100 000, niin siitä vain 1/3 loppujen lopuksi on tullut sen takia, että meiltä on työpaikkoja tuhoutunut, eli että niin kuin tavallaan työllisyys vähentynyt. Et puolet johtuu siitä, että meidän työikäinen väestö on yksinkertaisesti kasvanut, jossa suurin komponentti tai selittäjä on maahanmuutto. Ja nyt kun meillä on tullut sinne ikään kuin työvoimaan väestön kasvun kautta uutta porukkaa, niin on ollut heikko suhdanne, niin työmarkkinat ei ole vain imennyt sitä työvoimapotentiaalia, joka siis on siellä olemassa sitten, kun se nousu alkaa, niin meillä on tavallaan nyt sitä käyttämätöntä työvoimaresurssia, joka myöskin sitten tukee sitä kasvua ja mahdollistaa sen, että se nousukausi on kenties vähän pidempi kuin mitä se muuten olisi, koska sitä käyttämätöntä työvoimaresurssia on. No sitten viimeinen selitys, mikä ei ole ihan merkityksetön sekään, on nyt tässä viimeisen 1-2 aikana, kun on tehty näitä isoja sosiaalitukien leikkauksia, niin se on yksinkertaisesti pakottanut sellaisia ihmisiä, jotka on aikaisemmin ollut työmarkkinoiden ulkopuolella, niin osallistuu sitten aktiivisemmin työnhakuun, ja se selittää osaltaan tätä erityisesti viimeisen 2 vuoden aikana tapahtunutta työttömyyden nousua. Että näistä se niin kuin koostuu, mutta että tässä on myöskin paljon sellaisia niin kuin toiveita herättäviä elementtejä, että kun meillä oli aito nousukausi silloin 2010-luvun loppupuolella, niin mehän alettiin siinä jo 2 vuoden kasvun jälkeen ikään kuin hakkaamaan siihen työmarkkinoiden limiittiin, että yksinkertaisesti ei ole tekijöitä, tuli työvoimapulla. Nyt meillä on toiveissa, että meillä ehkä jatkuu se tavallaan niin kuin vapaammin hengittävä talouskasvu sitten vähän pidempään. Ja kuntiin totta kai vaikuttaa. Viime vuonna meni 100 miljoonaa pitkäksi. Miten sä Esa kommentoisit tuota työttömyystilannetta tällä hetkellä? Tai näkymiä kuntiin? No silloin keskeinen merkitys, että vanhaan maailmaan todettiin aina, että se suurin vaikutus tulee oikeastaan niin kuin 2 kautta, eli se tulee lähinnä kasvaneiden verotulojen menetysten kautta, eli vähentyneiden verotulojen kautta, ja sitten taas toisaalta vanhaan maailmaan, niin se tarkoitti myöskin niin kuin tiettyjen sosiaalikustannusten kasvua ja niin poispäin. No nyt ollaan uudessa maailmassa, jolloin sosiaalikustannukset ei vaikuta, mutta verotulovaikutus on edelleenkin, mutta nyt on uutena sitten puhtaasti se, että TE-keskusten kuntien vastuulle siirtymisen jälkeen, niin sieltä on tullut uusi hyvinkin merkittävä kustannuskomponentti, niin kuin se itse
mainitsit, että tuo sakkomaksu meni viime vuodelta yli ja nyt se näyttää, että se tänä vuonna menee huomattavasti paljon enemmän yli, että puhutaan jopa 900 miljoonasta, mikä voisi olla se luku, joka on niin kuin jos ajatellaan kuntasektoria kokonaisuudessaan, niin puhutaan erittäin merkittävästä kustannus. Niin, tai 100 miljoonaa pitkäksi myös tänä vuonna. Anteeksi, joo, just näin. Joo. Jees. Hei, jutellaan seuraavat 10 minuuttia nyt vähän koroista sitten. Eli viimeinen pätkä otetaan siitä torstaina, Timo, EKP:n kokous. Mitäs me odotetaan? Tuleeko jo ensimmäinen nosto sieltä ja miltä korkotilanne näyttää? No joo, kyllä se ensimmäinen koronnosto on nyt aika pitkälti taputeltu, että markkinat on sen hinnoitellut jo useamman viikon tai pari kuukautta ja EKP ei ole tehnyt mitään sen eteen, että muuttaisi tätä markkinaodotusta ja sen takia se yleinen tulkinta on, että se on nyt lähes varma, että torstaina ensimmäinen koronnosto tulee. Toki siinä torstain kokouksessa on paljon muutakin kiinnostavaa antia, että siellähän nyt sitten EKP päivittää makroennusteensa, kun he päivittää kvartaaleittain, niin vähän niin kuin mekin, niin sieltä tulee nyt sitten euroalueen uudet kasvu- ja inflaatioennusteet ja ne on nyt tavallaan semmoinen ensimmäinen setti ennusteita, jossa on kunnolla pystytty ottaa tätä hormonikriisin vaikutuksia huomioon ja ne tulee olemaan kyllä tosi kiinnostavia arvioita, että siitä varmaan sijoittajat ja kaikki, jotka rahoitusmarkkinoita seuraa ja toimii, niin aika tarkkaan lukee, että mitä EKP sanoo, koska siihen sisältyy myöskin signaaleja sitten tulevasta rahapolitiikasta. Taisi olla maaliskuussa skenaariolaskentaakin siellä, että tuleekohan sama aika huhtikuussa? Joo, se on totta, että silloin maaliskuussa oli jo skenaariolaskentaa, mutta se oli niin varhainen vaihe vielä, että siinä se oli aika sellaista yleisen tason pyörittelyä, että nyt varmaan tulee niin kuin tarkempia laskelmia. No nyt tämä, niin kuin sanoit, nyt tämä koronnosto on taputeltu torstaina, se on markkinoissa jo ja se ei mitenkään yllätä todennäköisesti markkinoita, jos se tulee, mutta miten arvioit nyt näitä koronnostoja tälle vuodelle tai millä tasolle ehkä päädytään? Joo, no meillä on se perusoletus, mikä on mun mielestä edelleen ihan ok, että 2 koronnostoa tulee tänä vuonna, että ensimmäinen nyt kesäkuussa ja toinen sitten ehkä syksyllä et loppuvuodesta tai vuoden lopussa toi EKP:n talletuskorko olisi 2,5% tasolla. Et sen jälkeen me ei itse asiassa välttämättä odoteta hirveästi lisää rahapolitiikan kiristyksiä. No markkinat on ehkä odottaa, että me mennään niin kuin pikkasen sen yläpuolella, mutta ihan valtavasti ei tuo markkinahinnoittelussakaan ole niitä kiristyksiä, että yhteensä noin 3 kappaletta, että se 2,75 olisi tuo ensi kevään taso ja että sen jälkeen sitten ei enää koronnostoja tulisi. Ja nythän toi on aika, itse katsoo korkokäyrä, niin aika stabiili ollut nyt toi ehkä niin kuin ennustekäyrä, forward-käyrä. Joo, kyllä, että tuossa on tosiaan toi violetti alinkatkoviiva kuvaa sitä markkinahinnoittelua juuri ennen Iranin sodan syttymistä silloin helmikuun lopussa. Ja sitten toi vaaleanvihreä katkoviiva oli ehkä se hetki, jolloin markkinat oli kaikkein eniten peloissaan inflaatiosta ja korkojen noususta oli se päivä, kun Trump uhkasi Irania sivilisaation tuholla, mutta sitten hän tuli se... Ei pitäisi nauraa, mutta silti naurattaa. Heti seuraavana päivänä tuli sitten tämä tulitauko ja sen jälkeen nämä markkinaodotukset on tullut alaspäin. Ja nyt on seilannut tuossa 2 ja 3 koronnoston paikkeilla, että ehkä se 3 koronnosto on nyt ollut semmoinen aika stabiili arvio, että mitä markkinat ajattelee, että EKP tulee tekemään. Mutta tuossa kun katsoo tätä käyrää vähän, niin siinä on tämmöinen mielenkiintoinen kuitenkin joka tapauksessa niin kuin kyttyrä tähän alkuun. Mutta sitten toinen on, että jos katsoo tätä kulmakerrointa ennen Hormusin salmi, siis nimenomaan pitkien kulmakerrointa ennen tai nyt Hormusin jälkeen, niin toi on huomattavasti paljon niin kuin flatimpi toi käyrän pitkä pää nyt. Joo, siinä just markkinat ajattelee, että tässä ikään kuin annostellaan sitä pitemmän aikavälin korkotason yläsuuntaista painetta nyt etupainotteisesti. Ja toi on tosiaan jännä, niin kuin mainitsit tuon kyttyrän, että ikään kuin markkinat ihan konkreettisesti tykkää kyttyrää tästä Iranin sodasta, mutta siinä on jännä toi ikään kuin tuonne politiikkavirhe hinnoiteltu sisään, että EKP ikään kuin
kiristää pikkusen liikaa ja tulee sitten takaisin ehkä 1 pykälän 27. Tämä on vähän tämmöinen kuin 2011 skenaario toisinto. Et silloinhan Trichet nosti öljyhinnan nousun takia 2 kertaa korkoja. Sitten kun Draghi tuli remmiin, niin sitten ensimmäisenä laskettiin korkoja takaisin siitä ja siihen niin kuin lähtötasolle. No miten sitten Heidi, vähän puhutaan noista korkomenoista, eli mehän siellä ennusteessa myös päivittiin vähän, että korkomenot kasvaa, mutta totta kai se tulee kahta kautta. Korot kasvaa tai korot nousee ennusteiden mukaan ja samaan aikaan velkaantuminen kasvaa, eli sikäli luonnollista, mutta minkä tyyppisissä kunnissa sitten ehkä korkoriski on auki tai miten sä sitä analysoisit? Joo. No jos me katsotaan mahdollista koron nousua, niin toi näyttää kuitenkin kohtuu maltilliselta. Että toki se niin kuin korkoriski on suuri niissä kunnissa, joissa investoidaan tosi paljon ja on matala suojausaste, mutta isossa kuvassa niin kunnissa on kuitenkin hyvät suojausasteet, korkosuojausasteet rahoitussalkuissa, niin se sitten pehmentää mahdollista koron nousua, tai todennäköistä nyt toki ensi viikolta yksi, mutta se oman rahoitussalkun tuntemus korostuu, että miten se oma rahoitussalkku siellä kestää sitten nämä mahdolliset koronnostot. Niin. Mut hyvät suojausasteet kunnissa on. No hei, Esa, meillä oli ennakkokysymys vielä tuossa, että onko Suomen talous muuta euroaluetta korkoherkempi vaihtuvakorkoisten asuntolainojen vuoksi? Siihen lyhyt vastaus, että kyllä, mutta ehkä annetaan vähän perusteluita. Jos vertaa niin kuin yleisesti ottaen niin kuin Eurooppaa, niin Suomessa, ja nyt nimenomaan nyt kun mä puhun, niin on asuntolainoista ja sitä kautta niin kuin yksityiset ihmiset ja sitä kautta, niin kuin, että kuinka paljon yksityisillä ihmisillä tai kuinka paljon se heiluu se yksityisten ihmisten käytettävissä oleva raha, jolloin sitten taas siihen yksityiseen kulutukseen niin kuin merkittävä vaikutus. Niin, Suomessa niin kuin tämä nimenomaan toi prosentti on, eli siis kuinka paljon on sidottu vaihtuvakorkoisiin pääsääntöisesti 6 ja 12 kuukauden euriboreihin, se on todella korkea, eli ollaan yli 90%. Eli hyvin harvalla on kiinteäkorkoisia asuntolainoja. Ja sitten on myöskin, jos katsotaan, ne sidonnaisuusjaksot niissä pitkissäkin, niistä ei valitettavasti saa mitään tilastotietoa, mutta mun arvioni on se, että nekään ei ole kauhean niin kuin pitkään niin kuin sidottu kiinteäksi. Kun taas katsoo Euroopassa, niin Euroopassa ainoastaan semmoinen 14-15% on vaihtuva korkosta keskimäärin. Ja se about 85%, niin ne on sidottu hyvinkin pitkiin korkojaksoihin, jopa niin kuin 20-30 vuoteen, joka silloin tarkoittaa sitä, että nyt taas jos teoreettisesti miettii, niin aina kaikkia sanoo, että yli ajan niin lyhyet korot ja lyhkäisissä koroissa pysyminen on halvempaa kuin pitkissä, mutta silloin se tarkoittaa myös, että se volatiilisuus kasvaa julmetusti. Ja tämä me nähdään Suomessa ihan selvästi, että niin kuin Timokin on 2-3 kertaa tässä jo maininnut, että korkotason nousu vaikuttaa automaattisesti siihen, että ihmisten kulutuskysyntä ja luottamus tulevaisuuteen heikkenee. Siinä on semmoinen toinen, mikä tietyllä tavalla mua jopa niin kuin häiritsee, kun mä katson niin kuin taas lehdistöä ja uutisointia. Aina puhutaan siitä, että tämä ja tämä 12 kuukauden korkovaikutus vaikuttaa asuntovelallisiin näin ja näin paljon. Sitten unohdetaan kertoa se, että se vaikuttaa vasta sen seuraavan korkofixingin jälkeen. Ja varsinkin ihmiset, jotka ei välttämättä seuraa hirveän paljon näitä, niin sä pelästyt siitä ja sä vedät nyörit jo kiinni nyt, vaikka sulla olisi vielä 9 kuukautta siihen korofiksaukseen aikaa jäljellä. Siinä on tämmöinen niin kuin ehkä lehdistöllekin pieni oppimisen paikka. Mutta vastaus on, että kyllä. Hei, meillä alkaa nyt aika tässä loppumaan. Me jäädään varmasti seuraamaan ainakin Hormusin tilannetta ja EKP:n kokousta torstaina. Hei, kiitokset Esa, kiitokset Timo tälle hyvästä lähetyksestä. Kiitos myös katsojille. On semmoinen juttu, että me jään tästä tämän jälkeen vaippoja vaihtamaan, joten syksyllä kun aloitetaan uudet lähetyt elokuussa, niin Heidi on täällä lavalla Timon kanssa. Joten nyt tehdään näin, että mä ojennan saman tien sulle vuoroa ja pääst pitää meidän loppupuheen. Ole hyvä, Heidi. Hyvä. Hei, kiitoksia tästä. Hyvä. Hei, kiitos kaikille katsojille. Tähän Kuntarahoituksen uuteen suhdanneennusteeseen voitte tutustua tarkemmin Kuntarahoituksen verkkosivuilla.
palaamme taas talouskatsauksiin kesälomien jälkeen. Seuraava markkinakatsauksemme on 11.8. kello 10 ja seuraava Kuntarahoituksen suhdanneennuste julkaistaan 10. syyskuuta kello 10, jolloin pureudumme jälleen Suomen kasvunäkymiin ja kuntatalouden kehitykseen. Voitte ilmoittautua molempiin tapahtumiin Kuntarahoituksen verkkosivuilla. Kiitos, kun olette olleet tapahtumissa seuranamme tällä vuoden ensimmäisellä puoliskolla ja haluan toivottaa koko Kuntarahoituksen puolesta aurinkoista kesää ja lomia. Nähdään elokuussa.